tosi paljon postausta mun vaatekaapin sisällöstä. Ja nyt te, arvon katsojat, siellä saitte tahtonne jälleen läpi. Ja nyt sitten istumaan tänne. Täältä löytyy tämmönen kiva laukka. Ja täältä löytyy sitten teepaidat, jotka esitellään tässä osassa. Tässä on varmaan ehkä viimeisen ostos. Koetannosta ostettu ilman tätä veristä printtiä. Se on tehty siihen jälkikäteen. Tämä onkin sitten esitelty yhdessä videossa. Mutta Backstreetin nettikaupasta tilattu KitKat ja on vaikuttaa siellä kokemusta tavoitteiskäisen päälle käyttää tätä ihan tästä neulosuttamassa. Löytyy ihan tästä armeimaisempaa paitaa. Tää on kanssa jotenkin tätä olla sairauksista kahdesta. Ne hakivihreä kultaisen pinkki olkatoppauksilla. Olkateekkari. Kesällä on tosi paljon. Tästä vaan pitäisi keksiä jostain housutyyppistä. Sitten jokaisen kuuliokätilön fanin ehdoton laittaa vähän kulakoon tai printti tästä, mutta kaikki varmaan tajuvat, että kätilöt oli siinä kyseessä. Levykappa X:stä on tilannut joskus vuonna 2012, 2011, ei voi muistaa. Sitten yksi mun leppareista, Cyber-kotilta tilattu teekkari. Sitten viittikautta, ja helposti virtapiiri. Menee senakkaassa takaisin. Niin, Cyberhookin taitaja. Tämä on Backstreetin kautta nollutta. Sieltä tilattu. Tosi kiva. Ollut kans kovassa käytössä. Sitten täällä on tämmönen vähän pikkutumma. En tiedä, se on videoskin varmaan näkyy. Ainakin helteille ja muille lenkeissä paita. Saattaa urheilurinska alle. Tää saa ihan mun kaverilta, jonka mä oon vähän tuunannut joskus sitten. Tää oli silleen pitkä aikaisemmin. Koen tämmöstä en ole kyllä nähnyt sen tommoseksi. Ja täällä siellä ei julkaisi siis sillaa sen paljon, ja sieltä se vaatteita toki on. Täällä on sun leppari. Täällä on Timmersa Hohtava. Zombie Outbreak. Jotain, en nyt pitäisi lukemaan. Ne on vihreä. Poistaa UV-valosta sekä pimeässä silmäkin sanoo. Sitten jälleen kerran Backstreetia. Sitten tämmönen vähän skeleton henkisempi paita. Tosi kiva. Ja jatketaan samalla kaupalla. Mä oon nykyään shoppaillut Backstreetissä joskus ihan urakalla. Tää oli aikaisemmin mekko. Kyllä mä sitten reakin mekkotapaisen käytän. Mut pesussa taisit vähän niinku pääs kutistumaan. Niin tänne teekkarista. Jälleen kerran samaa luurankoteemaa. Nyt tässä on ollutkin itse asiassa vielä Backstreetin myynnissä. Jos kiinnostaa, niin kannattaa käydä katsoa, saattaa olla kalennuksessa. Ja sit jälleen kerran tätä tällaista mini napatoppi-teekkari-settiä. Lindexistä ostettu paita, joka on näköjään väärin päinkin vielä. Joo, lenkelle tullut käytettyä, jos on ollut liian kuuma. Mutta ensimmäinen osio mun vaatekaapin saloista oli tässä. Seuraavaa tulee sitten, kun ehtii jaksaa kuvata.